Moi. Eli tässä on toinen semmonen mummo juttu, jota on siis Irene New Yorkissa. Ja tässä esiintyy taas mun pikkuveli ja mä. Ja joo, mennään videoon. No niin, vihdoin mä pääsin lähtemään sinne New Yorkiin. Mä oon oottanut tätä niin kauan. Nyt mun pitää mennä vaan lentokoneeseen. Ei toi toiminut. No, ihan sama. Mennään vaan nyt sinne lentokoneeseen. No niin, vihdoin täällä lentokoneessa. Nyt sit pitää ottaa jotain 7 tuntia. Niin, vihdoin mä pääsin pois siltä lentokoneesta, mutta täällä sataa. Nyt mun pitää vaan löytää se mun hotelli. Hello, your hotel is here. Pitää kääntää se. Okay, thank you. Niin vihdoin mä pääsin mun huoneeseen. Laitan tää ovi kiinni, niin tänne murtautuu joku ihminen. Siis mä haluaisin niin uimaan. Mut en mä voi mennä, koska tuolla sataa. Joo. Niin tylsää olla täällä yksin. Mä menen nyt vaan kiertelemään kaupoille. Okei, mä voisin ostaa nyt tämmösiä. Näin mä en oo maistanutkaan. Tällaisia mä ostan. Laitetaan ostoskoriin. Miten teillä on yksin? Puhuuko sä suomea? Joo. Onks kavereita? Mutta Okei, mennään mun huoneelle. Joo, ihan sama, mä skippaan noi ostokset. Mikä sun nimi on? Niko. Okei, mä oon Irene. No, mitä me tehdään? En mä tiedä. Muuten mä lähden täältä nyt tänä iltana. Jalkaantuin. Mä harmi vaan, että mä lähden täältä jo tänä iltana. Mäkin lähden. Oh my god! Mut Millä lentokoneella sä menet? Finnair. Niin mä. No mut missä? Onko sulla Finnairin sovellus? En mä varma. Mut missä sä asut Suomessa? Mistä paikat? Kausiella. Mä asun Kokkolassa. Mm. Mut me on aika lähellä. Me ollaan muuttamassa sinne. Okei. Mut apua! Mun lento lähtee kohta. Nyt mulla on kiire. No niin, nyt mä oon täällä lentokoneessa vihdoin. Taas sit semmonen 10 tuntia, koska joo. En mä kerennyt uida tällä koko reissulla. Onneksi meidän pihalla on kuitenkin poreamme. Joten mä menen sinne uimaan tänään. Joo. Mutta niin. Eli kiitos kun katsoitte tämän videon ja me nähdään sit ensi videossa. Moikka! Moikka, moikka!